musta ei olisi aikaisemmin vaihtanut näitä sotilaita. Valkea olisi sotilas tossa ja musta tässä. Niin ensinnäkään valkoisella ei ole ratsuen neljä mahdollisuutta, joka voi olla joskus hyvä, koska vaihdon jälkeen sekä toimivuusuissa että tässä on kiinni myös B7. Mutta ne on aina taksisia yksityiskohtia. Mutta toisaalta, jos ne sotilaat olisivat, eli olisi tämmöinen asema suurin piirtein, ei siis välttämättä juuri täsmälleen tämä asema, niin usein on osoittautunut, että selvä D5 on yllättävän hyvä tai kiusallinen mustalla. Jos se lyö sotilaalla, niin valkealla, no nyt se daami on kyllä vähän väärässä paikassa. Silloin yleensä torni olisi E1 ja sitten ratsu olisi E5. Jos taas lyö ratsulla, niin se taas heikentää tätä. Eli siis kaikissa on puolensa. No, Taimaalla talous daami D6, hänen ideansa oli tuolta daamia 4, jonka jälkeen ratsu D4 ja sitten mahdollista. Jolloin ratsu putoaa. Hänen ideansa oli tuolta jotain ratsu G4, toi ratsu pois ja tämä H8 voi tämmöistä niinku taksähläämistä. Valkoinen pelas lähti B1. Ja tuli jalka 4. Ja nyt tuli D5. Joka luonnosta lyötiin. Ja tästä asemasta se kirjas, että Kootov, että hyvin monet muutkin on kirjoittanut hyvin paljon. Keres sanoi, että hän käytti helposti aikaa sen miettimiseen, että mitä tulee ratsuja D5. Se avaton lähetin, joten se tavallaan tekisi mieleen pelata. Hän ei pelannut sitä. Tämän jälkeen musta ei voi siirtää C6 ratsua, koska tulisi lyönti tonne. Ja sitten jos vielä lähetelee, niin D6 ja toi torni on suojata, jos lyö torni on toi suoraisuus. Joten on pakko valita lähteä 6. Mukaan valkeita daamia. Ja ensin kerrassa tarkasti tämmöisen jatkoa daami C2, kukka H7, lähti lyö B2. Koska tämä H7 lyönti ei johda suoraan mihinkään mattiin, nähtävästi. Se on tumma lähetti B2. Niin, aivan. Tämä on musta lähetti. Niin, voidaan ottaa välissä toi. Nyt materiaali on tasan, mutta kerros totesi, että musta voi jatkaa lyömistä. Se voi, nyt se on torni enemmän. Ja esimerkiksi tällä miekko, että daami lyö H7, kuningas F8, daami lyö H8, kuningas E7, torni D7, kunkku F6, niin musta voittaa se. No hän antaa paljon muitakin jatkoja, mutta mä nyt nopeasti tarkistettuna tietokoneella, niin musta voittaa kaikissa näissä jatkoissa. Näin todetaan myöskin tässä kirjassa. Täsmällisesti näillä siirroilla. Niin, B7 lyöntikään ei auta. Sekään ei auta. Siis, okei, siinä on taktisia yksityiskohtia, joihin voittaisiin mennä, mutta siinä mielessä tämä on huonosti, jos olet kaikkea. Mutta mielenkiintoisempaa on se, että valkoinen ei pelkkaa daami C2, vaan uhraa daamin tässä heti alkuvaiheessa, eli lähetti F6 jälkeen. Ratsu on tuolla ja turhan on täällä ja lähetti on täällä. Ja niin, lähetti F6 jälkeen, niin, että valkoinen uhraa daamin lyömällä C6, jolloin musta lyö tornilla E2 ja valkoinen lyö B7 lähetin. Nyt valkealla on vain 2 upseeria daamista, mutta toisaalta hänellä on B7 vapaa sotilas ja mustan kasirivi on sangen heikko. Siellä uhkaa kaikin tavoin. Nyt mustalla on 4 mahdollista siirtoa. Torni lyö C1, torni B8, torni F8,
Tori E8 parhaan näistä neljästä mahdollisuudesta voimme nyt tietysti kaikki näyttää, mutta tuota parhaanahan tämä torni F8, jolloin tulee lähti A3. Uhkaa yksin lyödä sen F8 pois ja sitten torni C8 shakki ja korallus B8. Jos tämä torni tulee tonne, niin tietysti lyödään se sitten, ei ole edes materiaalista kovin paljon häviöllä. Saattaa olla kyllä paras hyviä. Joka tapauksessa lähtiä 7 on se luonnollinen siirto, jonka jälkeen vaihdetaan. Ja torni C8. B7, koska toinen torni tulee kasirinkille. Jos lyö tänne, niin tämä torni tulee tänne ja on alarmi, joten on pakko tehdä henkireikä. Ja tästä seuraa se, että nyt korotetaan. Musta lyö sen daamilla, torilla ja tornilla. Eli kaiken sähinnän jälkeen päädytään tällaisen loppupeliin, jossa valtio on lähettien ratsu tornia ja sotilasta vastaan. Mun pitää sanoa, että mä melkein ostaisin mieluummin musta. Oho. Tuo teoria varmaan siihen aikaan oli sitten mieltä, että ratsoja lähettää ne voittaa. Tänä päivänä on tilanne kyllä ihan toinen. Tornia on vahventunut vaan joka päivä. Mä melkein ottaisin mieluummin musta. Tai sanotaan, että mä suostuttaa molemmat, tai kummat tahansa. Mutta eihän valkeilla todellisia heikkouksia. No ei kyllä, joo. Ei valkeilla tehdä häviä. Ei valkeilla tehdä häviä tätä. Ja tietenkin. Kuten sanottu, niin tämä oli vain yksi niissä neljästä tornin mahdollisista siirroista. Mä en nyt rupea niitä kaikkia muita käymään läpi. Mutta Keres kirjoitti, että hän laskeskeli näitä. Ikävä kyllä hän ei kertonut, että kuinka pitkälle hän on näitä ihmisiä laskenut. Hän vaan tyytyi toteamaan, että hän ei oikein saa tolkkua näistä muotoilmisista. Ja siitä syystä valitsi yksinkertaisemman pelitavan, joka on täysin turvallinen. Saanko kysyä, voisi katsoa, mitä tietokone sanoo tuosta semmoista? En ole tarvitse. Tätä asemaa mä en ole tarvitse. Niin siis D5, elyä D5, niin valkea ei siis lyönyt ratsua, vaan löi sotilaalle. Tämä on hyvin yksinkertaista, koska jos ratsu menee A5, niin se on vaan ulkona pelistä. Ratsu menee D8, tuli torni D4, daami D6 ja torni CD1, eli siis tätä muunnelmaa tarvitsisi laskea vain näin pitkään ymmärtääkseni, että valkeilla on ihan ok peli ja pakko olla ihan mahdollisesti etuakin. Verrattuna äskeiseen muunnelmaviidakkoon, niin tämä paljon. Mutta ilmeisesti siis kerras kirjoitti, että hän käytti paljon aikaa sen laskemiseen. No nyt mustan varmaankin pitäisi tuoda tuo D8 ratsu D7 ja silleen. Ja jatkaa siitä. Mahdollisesti F8, joka tunnetusti on erittäin hyvä puolus vaikka. Mutta hän pelasi lähti F8, mikä, josta kerras sanoo, että se on jo ratkaisunut virhe. No mä en ole tätäkään, tätä peliä mä en ole ruvennut katsoa tietokoneella, mutta voi se olla. Tuli ratsu E4. Nyt on oikeastaan samanti kyllä, että lyötä sen suoraan vai pelaako ensin daami D8, koska daami D8 tulee ja paitsi tänne ja torre tulee joka tapauksessa E4. Eli näin.
nyt ei kahden saa puista, joten näin. Pusua tuolta. Siinä on kaksi vaihtoehtoista suojausta. Taipanopeus Domino 6. G6 on siirto, joka on mahdollinen, luonnollisesti, johon kersantaa kaksi vaihtoehtoa, joko dami D4, F6 ja sitten vaho H4, eli tuolta niin kuin asemallista hyökkäystä. Tai sitten antaa sellaisen vaihtoehdon, että otetaan ratsu G5, jolloin on jatkois lähti G7, dami H4. Nyt ei voi pelata H6, koska kun valkeen vaihtaa kerran tossa, niin sitten dami H6 tuo haarukka. Joten pitää pelata H5, johon tulee ratsu E4 ja sitten ratsu F6-shakki. Tämä on julman näköistä, että kun kuningas menee tonne. Mä ensin vähän ihmettelin, että minkä takia kenes tässä jatkoi lähetti F5:llä. Että minkä takia ei suoraan daami G5, mutta syy on ilmeinen. Jos pelaa suoraan daami G5, niin tulee ratsu D7 ja tämä kiinnitys toimii valkean epäedyksi. Mutta kun pelataan lähetti F5 ensin, torni siirtyy pois. Ja nyt daami G5, niin lähettelyä G6 on hirveä uhkaus. Ja sitä vastaan ei voi yhtään mitään. Koska nyt ratsu ei pääse D7, lyödään pois vaan. No joo, tämmösiä. Mutta jos tämä on pitävää, niin silloin sitä Taimanovin dami H6 ei voi niin hirveästi kyllä moittia tuossa. Jos toi äsken on pitävää. No, ratsu G5. Uhkailen nyt siellä vähän, että sun tällä vanhastakaan voi lyödä, koska siellä on toi H7. Ja Taimanu ja G6 ei voi palata, koska silloin tulee ratsu F7. Välittömin tuhoin lyönti tulee Damien plus Matti. Näin ollen Taimanu palasi lähti D6 sillä idealla, että hän antaako sotilaan mennä, jolloin vaihtuisi daamit ja taisi jatkaa loppupeli pelaamista, mutta kerros ei tietenkään halunnut moisia ryhtyä, vaan pelasi H4. Mutta yrittää tuoda ratsuaan puolustustehtäviin ja tuokin. Tuli dami F5. Onkaa sekä D7 ratsua että F7 sotilasta. Ja tämän voi torjua ainoastaan ratsua uudella. Nyt olisi pitänyt pelata ratsu F7. Tämä voittaa heti. Kuningas lyö F7 on ainoa tolkullinen siirto. Valtaja yksinkertaisesti shakkailee nämä nappulat pois. Ja pelaa D6, joka on triviaali voitto. Musta ei ole mitään tekemistä. Tuon voi yrittää ottaa, mutta tuolla mennään läpi tai jotain. Mutta kertsin mukaan hänkin oli aipoossa ja hän hätäili ja löi lähdillä F6. Ja nyt olisi pitänyt lyödä daamilla F6. Taimella löi sotilaalla, mutta daamilla lyödi F6 ei ole ollenkaan niin helppo kuin ensin. Silmäksi sitä voisi kuvitella. Mutta kuningas uhkaa juosta poispäin sieltä ja se ei ole ollenkaan niin helppo. No, valkoinen tietysti pelaa torni E1, katkaisee tuon kuninkaan reitin. Uhkaa Mattia täältä, joten G6 on pakko. Ja nyt ratsu lyö F7. Voittaa. Jos se lyö daamilla, niin tulee shakki täältä ja toi tuttuu shakeluun. Jos taas ei lyö, niin mitäpä muutakaan sitten. Lähinnä torni C7 tulee kysymykseen, mutta sitten valkoinen voi vähintään
G6. Ei, kun hetkinen. Joo, aivan oikein. Tähän G6-myöntiinhän musta tietenkin löysi tornilla F7. Vaan nyt tulee torni E8. Kuningas lyö E8, ratsa lyö D6, daami lyö D6 ja lähetti lyö G6. Ja koska musta kuningas joutuu matiksi tällaisessa jatkossa, niin musta on silloin alun perin pitänyt antaa daami tuohon G6 lähetti, jolla valkeilla on riittävää materiaalia, että voittaa. Nyt se torni C7 tukkii mukavasti. Jotenka. Aivan. Musta sopivaa H7. Niin, valtio löi vasta nyt F7. Jos musta kuningas lyö sen, niin tulee luonnos shak täältä. Ja valkoinen putsaa pöydän periaatteessa. Jos lähettä menee väliin, niin D6 on hyvin ikävä. Jos se taas menee kasiriville, niin no, varmaan tää lyödään, koska toi shakkikin uhkaa jotain. Siinä ilmeisesti on aika monta erilaista voittotapaa. Musta keksi. Tässä on tämmöis sellaisen siirron, koska tää daamihan on suissa, kun daami C1, koska lähti katsoo H2, niin siellä on allarivi Matti. Ja nyt kerras kirjoittaa tässä asemassa, että koska hän oli niin syventynyt kuningaslyö F7 jälkeisiin muunnelmiin, niin hän ei niin kuin tajunnut, että yksinkertainen ratsulyö D6 voittaa heti. Mustan on pakko tietenkin lyödä tämä, ja kuningas K2. Sen jälkeen ei ole mitään, siis kaikki on loppunut. Torni on suissa, lähetti on suissa. Lähetti on suojattu, H7 on suissa. Jos torni C7, niin no, varmaan monikin siis voittaa, mutta ainakin tämä nyt voittaa ihan suoraan. Mutta hän ei huomannut tätä aikapulossa, mutta ei mitään menettänyt se, että hän pelasi, löi H7, kuningas Faragun 8 ja hetkinen, mitäs? Ratsulue D6. Niin, nyt tuli vasta ratsulue D6. Tämä antoi mustalle hiukan hengähdysaikaa, musta tietenkin löi tän tornin, kuningas Heikki 2. Ja daami lyö D5, joka on muuten erittäin multifunktionaalinen siirto. Se uhkaa mattia täältä, se suojaa matin tuolla, se suojaa tuon lähetin, se uhkaa tuota ratsua. Se on ainakin 4 eri funktiota, eikä kyllä se viisi. Valkoinen vaan yksinkertaisesti lyö B7 pois. Nyt tämä lähetti on tulossa G6 ja sillä sipuli. Mä en muista nyt loppusiirtoa. Muutama siirrota otettiin vielä aikaa. Damieri Shakki, G3. Torni C7. Torni C7, ja sitten tuli toi Shaketti ja H5 muistaakseni. Joo, torni lyö B7. Torni lyö B7 ja Dami H7 ja luovutus. Vai? No kumppu E6, Dami lyö B7. Joo. Muuten tällä hetkellä olisi puhuttu niin G6 ja sitten se. Loistava peli. Tämä, kuten sanottu, niin
nimenomaan joku Kasparov pelatessaan Portosia vastaan Nishiyssä 83, niin epäilemättä muistin muun muassa tämän pelin. Keresin kuuluisin peli tällä solistruktuurilla on Hilleria vastaan vuonna 62 Moskovassa pelottu peli, mutta mä en näyttänyt sitä, koska mä olin kyllästynyt peli, koska mä en nähnyt sen noin 100 000 kertaa. Panu, montako siirtoa tässä oli? 37 oli kaiken kaikkiaan. Hän ei sano mitään tämän Taiman oli ajankäytöstä. Totesi vaan, että sen Daami lyö H7 sakin jälkeen, 28 siirron jälkeen, niin loput siirrot pelattiin pikapelivauhtia. Miksi 2,5 tuntia 40 minuuttia? Siinä aikaa on aika. Totta kai 2,5 tuntia. No joo. Olisiko Taimana Fuli tässä tunnossa? Sitä mä en muista, mutta ei nyt ainakaan. Niin hetkinen, tämä oli vuonna 1951, niin ei Taiman ole vielä ollut. Taiman on vielä ollut, eli vaan Kiusan tekijän rooli tässä. Ei muuta panosteta. Joo, mutta vuonna 1954 Taiman on jakoon voittoa Botvinnikin kanssa ja hävisi jatko-ottoon 3,5 Botvinnikille. Vain pari vuotta myöhemmin. Ja 1953 noihin syyhin erikoisturaussahan Taiman oli jo mukana. Mun muistaakseni kyllä sai snarin miinus 6 euroa, en ole ihan täysin varmasti.